Hyvää huomenta ja tervetuloa Ykkösaamun seuraan. Ikäviä uutisia väkivallan teoista sekä viranomaisia että tavallisia ihmisiä kohtaan on viime aikoina tullut virtanaan. Viimeksi Lontoon metroisku eiliseltä. EU:n sisäministerit kokoontuivat ylimääräiseen kokoukseen torstaina. Heidän aiheenaan oli terrorismi. Hyvää huomenta ja tervetuloa Ykkösaamun vieraaksi sisäministeri Paula Risikko. Kiitos paljon. Mukava tulla, vaikka aihe ei kovin mukava olekaan. Ikäviä uutisia tosiaan on tullut. Ennen kuin puhutaan Lontoosta, niin muutama sana kotimaisesta uutisesta eiliseltä. Iltalehti uutisoi, että parisen vuotta sitten Suomessa oli suunnitteilla isku poliitikkoja vastaan. Poliisiylijohtaja Mikko Kolehmainen vahvisti Ylelle, että isku saatiin estettyä ja poliisi kuitenkin arvioi sen olleen toteuttamiskelpoinen. Mistä aiotussa iskussa oli kyse? No siitä varmasti poliisi tietää kaikkein parhaiten, että itsekin olen sen varassa, mitä olen tuosta mediasta lukenut. Ja tämä käsittääkseni sen verran olen Kolehmaisen kanssa keskustellut, että on muutama vuoden takaisesta tällaisesta, että on pystytty estämään, mutta sen jälkeen hän on tullut monta muuta, jotka on pystytty estämään, kuten kouluampumisia, että tämä on onneksi onnistuu ainakin joissain tapauksissa. Eikö teitä informoitu, vaikka isku oli suunnitteilla nimenomaan poliitikkoja vastaan, että sisäministeri? Itse en ole ollut silloin ministerinä, jotenkaan se on niitä aikoja, ymmärtääkseni tuossa 2012 tienoilla kuulemma. Sanoitte, että on onnistuttu estämään tämän tyyppisiä iskuja, kouluampumisen otitte tai kouluväkivallan teon otitte esiin. Kuinka monta suunniteltua iskua poliisi on kyennyt Suomessa estämään? No niistä tietää kaikkein parhaiten tietysti poliisi, mutta kyllä poliisi on pystynyt estämään nimenomaan hyvällä yhteistyöllä, viranomaisten välisellä yhteistyöllä ja tietysti sitten hyvien vinkkien perusteella. Eilen puolilta päivin tuli ikäviä uutisia Lontoosta. Siellä räjähti metrovaunussa ja 29 ihmistä loukkaantui. Räjähdystä tutkitaan terroristisena tekona ja ISIS on tiettävästi ilmoittanut olevansa tämän teon takana. Miksi nyt oli Lontoon vuoro? Niin osanottoni sinne todella uhreille ja heidän läheisilleen. Tämä oli jälleen meidän edessämme nyt, kun torstaina tapasimme ministerien kesken, Euroopan ministerien kesken, niin silloin kyllä käytiin läpi, että ei tällaisia välttämättä pystytä estämään, mutta tietysti keskustelu oli sitten, liittyi nimenomaan tähän estämistoimintaan. Ja miksi juuri Lontoo nyt, niin terrorismin tarkoitushan on nimenomaan halvannuttaa yhteiskunnan päätöksentekoa ja iskeä nimenomaan sellaisiin kohteisiin, joista tulee eniten surua. Tässä oli esimerkki siitä, että oltiin aivan tavallisen työpäivän aikana tai ihmisten liikkumisen aikana taas jälleen kerran niin sanotusti pehmeitten kohteiden kimpussa. Lontoon metrossa räjähti melko kotikutoisen näköinen räjähde. Oli ämpäri, josta näkyy liesko ja lehtikuvassa siinä oli joitakin johdonpätkiä. Mitä kotikutoisuus kertoo tekijästä tai tekijöistä? No kyllähän se tietysti, kun näitä tällaisia aika monessa on tapahtunut juuri tällä lailla, että on tällaisia tehty itse näitä esimerkiksi räjähteitä. Tähän viittasi muun muassa Espanjan ministeri torstain kokouksessa ja kertoi, että heillä erityisesti nyt on kiinnitetty huomiota siihen, että tällaisten niin kuin tekeminen pystyttäisiin estämään. Ja siihen viittasi myös sitten komissaari, joka kertoi, että komissiolta tulee nyt myöskin siihen liittyviä ohjeita, kun lokakuussa tulee tällaisia toimenpidesuosituksia ja ohjeita ja sääntöjä EU-maille, niin yksi on tämä, että miten tällaisia niin kuin pystyttäisiin estämään tällaisten kotikutoisten pommien rakentaminen. No, jos sitä nyt pohdittiin, niin oliko siitä jo jotakin pidemmälle meneviä ajatuksia, muuta kuin että pyritään siihen, että miten pyritään? Kyllä, siis jokainen maahan tekee tälläkin hetkellä, siis tämähän ei ole mitään uutta nyt Euroopan maissa. Tästä on puhuttu niin kauan kuin esimerkiksi itse on ollut ministerinä, niin kaikissa kokouksissa terrorismin ehkäisy, terrorismin torjunta on ollut yksi teema koko ajan. Ja koko ajan on tullut myöskin sitten tällaisia uusia tapauksia, uusia iskuja, ja niistä on aina sitten jokainen maa oppinut, ja kyllä myöskin, mutta tämä liittyy vain siihen, että komissio aikoo lokakuussa antaa toimenpidesuositukset ja ohjeet siitä yleensäkin tähän terrorismin torjuntaan konkreettisempia, mutta täytyy sanoa, että nämähän on pitänyt meillä olla jo aikaisemmin, ja meillä on kiinnitetty huomiota esimerkiksi tähän asiaan. No kun sanoitte, että Suomessa on hyvällä yhteistyöllä kyetty estämään iskuja, niin mitä voitte tästä yhteistyöstä kertoa? Miten Suomi on varautunut ja kyennyt olemaan tehokas?
No, meillä on esimerkiksi meidän yhteistyö, meidän turvallisuusviranomaisten kesken on aivan siis vertaansa vaille. Jos ajattelee poliisi, rajavartiosto, Tulli tekee valtavan hyvää yhteistyötä esimerkiksi tuolla rajoilla, mutta muutenkin. Ja sitten tietysti yhteistyö kaiken kaikkiaan sosiaali- ja terveydenhuoltohenkilöstön kanssa. Siihen meillä tietysti on kaikkien, niin kuin meidän sisällä toimii hyvin yhteistyö, mutta sitten tietysti tärkeää on, että se toimii myös muiden viranomaisten kanssa. Myös sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöltä on tullut toive, että yhteistyötä tarvitsee kehittää ja että me saataisiin hyvissä ajoin niitä ennakointeja tällaisista tapauksista. Ja sitten tietysti kansainvälinen yhteistyö. Meillä on siis niin kuin viime vuosina on kehitetty nimenomaan kansainvälistä yhteistyötä ja esimerkiksi Supo tekee jatkuvasti kansainvälistä yhteistyötä, että ne tiedot liikkuisi. No, Britannia nosti uhka-arvionsa nyt korkeimmalle tasolle ja suojelupoliisi tekee Suomessa uhka-arvioita. Miten te arvioitte, onko heijastusvaikutuksia tällä Lontoon tapahtumalla Suomen uhka-arviotasoon? Suojelupoliisi tekee arviota tälläkin hetkellä siitä, että onko tällä vaikutusta. Yön aikana ei ollut tullut mitään sellaista tietoa, että tämä olisi nostanut meidän uhkatasoa. Suojelupoliisi nosti kesän alussa meidän uhkatasoa niin sanottu kohonnut, eli luokkaan 2. Ja ainakaan tässä vaiheessa ei ole mitään sellaista tietoa, että Suomessa sitä nyt nostettaisiin, mutta koska me emme kaikkia vielä tiedä, mitä Lontoosta kuuluu, niin katsotaan, varmasti suojelupoliisi sitten heti tiedottaa, jos tällaista ilmenee. No, tästä mahdollisuudesta. Sillä on tietysti niin kuin seurauksia, jos uhka-arviota kohotetaan. Jos suojelupoliisi päättyy tai Suomessa uhka-arviota kohotetaan, miten se vaikuttaa käytännössä esimerkiksi poliisin toimiin? No, jos nostettaisiin tästä syystä tai jostain muusta syystä, niin se vaikuttaa siihen, että meillä tietysti poliisien toiminta vieläkin, me tultaisiin sitten lisäämään poliisia näkyvyyttä niihin paikkoihin, missä ennakoitaisiin, että tällaisen terrorismihyökkäys olisi mahdollinen ja muutenkin katukuva. Aivan niin kuin silloin, kun Turun tapaus, valitettava tapaus tapahtui, niin silloin heti nostettiin varautumista ja sekä rajoilla, lentokentällä tai lentokentillä, mutta sitten myöskin poliisien määrää nostettiin ja lisättiin tuolla katukuvaan. Puhutaan pois yksi asia, joka on hallituksessa vähän herättänyt hajontaa, ja se on se, että pitäisikö Suomessa nostaa kiintiöpakolaisten määrää. Ja hallitusohjelmassa sanotaan, että se on 750 vuodessa. Mitä hallitus tässä asiassa oikein haluaa? No, meillä on nyt tällä hetkellä se 750 tämä kiintiöpakolaisten määrä, ja se oli meillä tuossa 2 vuotta sitten, se oli 1050 eli 300 enemmän. Ja tämä keskustelu, mistä tämä nyt on kummunut, niin johtuu siitä, että komissio on kovasti patistanut, että autettaisiin kaikkein hädänalaisimmassa asemassa olevia. Kun ajattelee sitä, että on arvioitu, että tuolla Libyassa on jopa 300 000, ihan tarkkaa arviota ei ole, mutta jotka siellä niin kuin ovat liikkeessä, niin on valtavan tärkeää, että EU-maat olisivat mukana auttamassa, ja tästä on keskusteltu toki koko ajan tuolla meidän kokouksissakin, EU-areenoilla, neuvoston kokouksessa, ja komissio on nyt patistanut, että näitä laillisia reittejä esimerkiksi, että laittomuuksia vähennettäisiin, tuettaisiin laillisia reittejä, ja se olisi nimenomaan näiden pakolaisten ottaminen, joka tarkoittaa, että siellä kaikkein hädänalaisimmat henkilöt, joilla on se pakolaisstatus, että heitä voitaisiin sitten auttaa sieltä leireiltä, jotka ovat tälläkin hetkellä aika surullinen tilanne siellä on. No, te olette esittänyt tätä kiintiön nostamista 300 pakolaisella, mutta ette saanut tukea. Pääministeri Juha Sipilä kuitenkin sanoi viime viikolla Ylelle, että hän olisi valmis nostamaan kiintiön vaikka 2000 pakolaiseen. Niin mihin tuen saanti siellä hallituksessa kaatuu, jos sisäministeri ja pääministeri ovat kiintiön nostamisen takana? No, saamieni tietojen mukaan, kun tämä olisi tosiaan pitänyt tuossa budjettiriihessä päättää, niin ei kuulemma ihan yhteisymmärryksen päästy, näin kuulin. Mutta että nyt kun olin tuolla komissiota kuulin tuolla torstaina, niin kyllä komission tavoite on, että jokainen maa nyt ottaisi vastaan enemmän pakolaisia, ja varmasti tulee meitä muistuttamaan siitä, että olemmeko me nyt aivan varmoja, ettei autettaisi tällä lailla, koska tämähän liittyy siihen kaiken kaikkiaan tähän vastuunjakoon siitä, että esimerkiksi puheenjohtajamaa
Viro on tällä hetkellä käymässä kahdenvälisiä keskusteluja maiden kanssa, että miten sitä vastuunjakoa nyt voitaisiin tehdä, kun hätä on suuri, niin miten yhdessä se tehtäisiin. Ja tämä olisi se nimenomaan se paras tapa mielestäni, koska silloin me voimme olla varma siitä, että näillä on jo pakolaisstatus ja eikä sillä tavalla, tai että se on jo tehty muualla se määritelmä, että ihminen tarvitsee apua. Eli tämä asia jatkossa elää myös Suomessa? Aivan varmasti. No, Euroopan rajoilla on leireillä, kuten tässäkin jo tuli ilmi, niin satoja tuhansia ihmisiä, miljoonia on joka tapauksessa liikkeellä. Ja tässä me keskustelemme muutaman sadan hädänalaisen ihmisen mahdollisesta maahanpääsystä pakolaisstatuksella. Mitä te ajattelette mittasuhteista? No, kyllähän se varmasti, niin kun, tämä on ihan totta, että jos ajattelee mitä muissa maissa on ja mitä siellä leireillä on, niin tämä tuntuu tosi pieneltä tämä summa. Ja tavoite olikin, että niin kuin maltillisesti nostettaisiin ja autettaisiin. Ja kyllä komissio on antanut tällaisen niin kuin merkin, että jos nämä maat otettaisiin nyt pakolaisia, niin se vaikuttaisi sitten siihen, kun syksyllä todennäköisesti tätä vastuunjakoa sitten pitää tosiaankin tehdä, niin nämä maat olisivat kyllä sitten niin kuin neuvotteluasemissa siinä, että mitä se sitten tarkoittaa, kun syksyllä, jos tulee esimerkiksi tilanne, jolloin oikeasti me jakaamme sitä vastuuta. Eli toisin sanoen te sanotte näin, että jos Suomi olisi ikään kuin etukenossa jo ottamassa tai kasvattamassa kiintiötä, niin olisi parempi neuvotteluasema sitten, kun asiasta päätetään. Tällainen meillä on nimenomaan se annettu ymmärtää, ja siitä syystä itse tein tämän esityksen. Ja mä ymmärrän oikein hyvin sitten tietysti sen, että tästä pitää keskustella, mutta tämä on se meidän tavoite sisäministeriössä, että me pystyttäisiin tukemaan niitä laillisia reittejä ja satsaamaan erityisesti niihin henkilöihin, jotka eniten tarvitsee apua. Suomessa perinteisesti meillä on ollut 40 vuotta pakolaisia, ja me ollaan erityisesti niihin satsattu lapsiperheisiin. No, Turun tapahtumien jälkeen, joihin tekin tässä jo viittasitte, niin huomion kohteeksi on noussut erityisesti kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden turvapaikanhakijoiden kohtelu Suomessa. Katsotaan, mitä tapahtui Jyväskylässä, kun poliisi oli toimeenpanemassa yhtä pakkopalautusta. Afgaaniperheen palautus äityi Jyväskylässä siihen, että poliisin työtä avoimesti vastustettiin. Muitakin tapauksia on, ja niiden määrä on ollut kasvussa viime aikoina. Pääosa palautuksista sujuu silti ongelmitta. Yksittäistapauksissa poliisin työtä on hankaloitettu myös piilottelemalla palautettavia. Joskus jopa seurakuntien tai kirkon työntekijät ovat aktiivisesti pyrkineet estämään poliisin toimia piilottamalla näitä palautuspäätöksen saaneita tai laittomasti maassa oleskelevia. Toiset ovat sitä mieltä, että Suomen lakia täytyy sellaisenaan noudattaa, ja toiset ovat sitä mieltä, että heidän on kristittyinä välttämätön aina asettaa lähimmäisen paras etusijalle. Mitä te ajattelette turvallisuudesta vastaavana ministerinä, kun katsotte näitä kuvia, joissa poliisia vastustetaan uhmakkaasti ja jopa väkivaltaisesti? No, kyllä mä olen lähtökohtaisesti sitä mieltä, että lakia on noudatettava, ja se, kun ajattelee, että oikea tapa vastustaa turvapaikkapolitiikkaa ei ole missään nimessä se, että vastustetaan poliisia. Poliisi tekee työtänsä, poliisilla on määräys ja nimenomaan siihen palautukseen määräys ja palauttamiseen. Ja jos nyt taas ajattelee sitä torstainkin kokousta siellä EU-areenoilla, niin siellä nimenomaan patistettiin siihen, että palautukset pitää tehokkaasti hoitaa. Poliisi tekee työtänsä, ja sitä työtä ei pidä vastustaa. No, jotakin on selvästi mennyt pieleen, kun tällaiseen tilanteeseen on ajauduttu Suomessa Jyväskylässä. Mitä on mennyt pieleen? No, en tietysti pysty yksittäisistä tapauksista kertomaan tai pohtimaan. Onhan täällä mielenosoituksia nähty, ja niin, selvästi liikehdintää on entistä enemmän. No, kyllä tietysti tämä on tärkeä asia, koska tällainen niin kuin polarisaatio ja tämän tyyppinen, joka meillä on nyt lisääntynyt Suomessa, niin kyllä se tietysti pistää miettimään, että mitä voidaan tehdä, koska tällainen, että me aletaan niin kuin keskenämme täällä riidellä, niin se on pahinta, mitä yhteiskunnalle voi tapahtua. Sehän on esimerkiksi terrorismin tavoite, että me saataisiin hajaannusta, että he saisivat hajaannusta aikaan. Ja tällaiset kaikki yhteiskuntarauhaa rikkoo. On tärkeää, että tämäkin tapaus, mikä Jyväskylässä tapahtui, käydään läpi sekä vastaanottokeskuksen että poliisin kanssa, että mitä voidaan tehdä ennaltaehkäisesti. Tässä on vaikeita asioita mietinnässä, niin mitä ajatuksia teillä on siitä, että mitä voidaan tehdä, että tällainen väkivaltainen tai ylipäätänsä aggressiivinen liikehdintä niin ei laajenisi?
No, tärkeää on se tiedon välitys, eli se, että annetaan niin kuin suomalaisesta turvapaikkapolitiikasta ja lainsäädännöstä tietoa turvapaikanhakijoille. Meillähän suurin osa varmasti niin kuin ymmärtää sen, että lakia pitää noudattaa, mutta on tietysti sitten sellaisia tilanteita, joissa sitä ei noudateta, ja meidän pitää kuitenkin palauttaa se tilanne mahdollisimman nopeasti siihen, että lakia oikeasti noudatetaan, ja tärkeää on myöskin, että myöskin Suomessa suomalaiset noudattaa lakia. No, tässä on nyt juuri se kysymys, että kun puhutaan näistä laittomasti maassa olevista tai kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneista paperittomista, niin hallituksesta on tullut se viesti, että halutaan kriminalisoida näiden ihmisten piilottelu. Toisaalta sanotaan, että auttamista ei haluta kriminalisoida. Te itsekin olette niin sanonut. Niin mikä nyt on auttamista ja mikä on piilottelu? No, ei auttamista tietenkään siinä, että hädänalaista ihmistä pitää aina auttaa. Se on lähimmäisen tehtäväkin. Mutta silloin, jos se menee sen rajan yli, että estetään esimerkiksi poliisia tekemästä työtään tai poliisia palauttamasta ja piilotellaan henkilöä, joka on laittomasti maassa. Ihminen on laittomasti maassa ja hänellä on, silloin, kun hänellä on lainvoimainen päätös siitä, niin tärkeää on, että poliisi pystyy tekemään työtänsä, ja jos sitä jollain tavalla estetään, niin siitä on nyt sitten oikeusministeriössä tämä keskustelu ja arviointi, että mitä sille voidaan tehdä. Ja tämä on tullut poliisilta nimenomaan tämä toivomus, että heillä ei ole mitään toimivaltuuksia näitä, jotka estää palautuksia, jos heillä ei ole siihen lainsäädännön tukea. Kuinka laajaa paperittomien piilottelu tai sitten tietojen panttaaminen viranomaisille Suomessa on? No, en usko, että se kovin valtavan laajaa on, että yksittäisiä tapauksia kuuluu, mutta että en usko, että se kovin laajaa on. Ja kysymys on tässä nyt se, että niistä henkilöistä, jotka ovat saaneet lainvoimaisen päätöksen, kielteisen päätöksen. Eli silloin kaikki valitustieto on jo käyty? Silloin kaikki valitustieto on jo käyty, ja silloin on palauttaminen, tai ennen kaikkea me lähdemme siitä, että vapaaehtoisen paluun kautta henkilö lähtisi, mutta mikäli hän ei sitten lähde, niin silloin on edessä se palauttaminen, ja sitä on myöskin Euroopassa kaikkia maita patistettu tekemään. Vihreiden puheenjohtaja Touko Aalto on toistuvasti sanonut, että ihmisiä ei Suomesta pidä lähettää kuolemaan, ja tähän hänen lausumaansa jotenkin sisään vähän rakentuu sellainen ajatus, että Suomesta voitaisiin lähettää ihmisiä hengenvaarallisiin oloihin. Mitä Suomessa tiedetään siitä, mitä palautetuille on tapahtunut? No, ensiksikin, kun tällaista päätöstä tehdään, niin useimmitenhan niin kuin näiden henkilöiden kohdalla on, että on jo monessa oikeusasteessa se koeteltu, ja jokainen oikeusaste katsoo aina sen yksilöllisesti tämän hakemuksen ja seuraa maatietoa. Ymmärrän oikein hyvin senkin, että maatieto saattaa muuttua siellä, koska sota ja monet konfliktit sitten yhtäkkiä saattaa nousta siellä, mutta lähtökohta on se, että koko ajan seurataan maatietoa ja tietysti sen perusteella tehdään sitten päätöksiä ja jokainen katsotaan yksilöllisesti. Mutta tiedetäänkö mitään siitä, mitä palautetulle tapahtuu, kun hänet on palautettu? No, esimerkiksi kun meillä on tämä järjestö, tällainen kansainvälinen järjestö, joka auttaa tässä vapaaehtoisessa paluussa, niin heiltä kyllä me saamme jonkin verran tietoja, mutta kyllähän se totta on, että me emme pysty seuraamaan niitä kaikkia henkilöitä, jotka palautetaan. Meidän resurssit ei yksinkertaisesti riitä siihen, mutta kansainvälisiltä järjestöiltä me saamme kyllä tietoja sitten kaiken kaikkiaan, erityisesti vapaaehtoisen paluujärjestelmän kautta menneiden tilanteesta. No, yleisökin haluaa tietää, että tämä on tullut yleisöltä tämä kysymys, että kuinka paljon paperittomia sisäministeriön arvion mukaan maassa tällä hetkellä on, joko kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneita tai muuten paperittomia? No, paperittomat käsite on hyvin laaja. Joo. Ja meillä saattaa olla hyvin paljon sellaisia henkilöitä, jotka ovat ihan laillisesti maassa, mutta ovat niin sanotusti paperittomia, kuten esimerkiksi turvapaikanhakijat. Heillä on turvapaikanhakijan status, mutta ei varsinaisesti esimerkiksi työlupia ja opiskelulupia ja tämän tyyppistä. Eli jos me puhumme täysin niistä laittomasti maassa olevista, joilla on jo lainvoimainen päätös, niin ihan täysin mitään eksaktia lukuhan ei pysty sanomaan, mutta on arvioitu, että sellainen 5000 on tästä järjestelmästä niin sanotusti kadonnut. Osa on varmasti lähtenyt ulkomaille, koska on näyttöä siitä, että Facebookissa näkyy tai sitten
tai on tullut vastaanottokeskuksiin kortteja ja niin edelleen. Eli ei se 5000 välttämättä ole, mutta että siitä syystä meillä poliisit sitten suorittaa myöskin ulkomaalaisvalvontaa, että me voitaisiin tavata, koska ei ole kenenkään etu olla laittomasti maassa. Silloin on hyväksikäytön kohteena ja myöskin vaarana, että joutuu itse siihen rikoskierteeseen. Meidän ei pidä tukea laittomasti maassaoloa. No jos heitä on tällainen 5000, niin kuin erilaiset arviot sanovat, niin mitä heistä tiedetään? Miten he elävät Suomessa? Kuinka kauan he ovat keskimäärin täällä ennen kuin he tavalla tai toisella poistuvat maasta? No yksittäisiä tietoja varmasti on ja varsinkin saattaa olla, että seurakunnilla järjestöillä saattaa olla heistä tietoa. Korostan sitä, että tarkkaa lukua ei voi tietää. Mutta tietysti me varaudumme nyt siihen, että kun näitä päätöksiä tehdään koko ajan hallinto-oikeuksissa ja siellä sitten tulee varmasti näitä kielteisiä päätöksiä lisää, että miten me pystyttäisiin estämään näiden määrän kasvu ja siitä syystä meidän tätä palautusta ja myöskin tätä vapaaehtoista paluujärjestelmää nyt tarjottava mahdollisimman aktiivisesti. Meillä on sosiaali- ja terveysministeriöhän on antanut kunnille ohjeet siitä, että minkälaista apua voidaan antaa näille henkilöille, jotka ovat laittomasti maassa. No jos heidän määränsä ajattelee, niin mahdollista tulevaa määrää tai ylipäätänsä tämän tilanteen kehitystä, niin vastaanottokeskuksissa kirjoilla on runsaat 15 000 turvapaikanhakijaa ja heistä 11 000 on saanut kielteisen päätöksen. No, osa heistä lähtee vapaaehtoisesti, osan kanssa joudutaan toimenpiteisiin. Jos joudutaan pakkopalautukseen, miten se käytännössä tapahtuu? Pakkopalautus tarkoittaa sitä, että poliisi suorittaa tämän palautuksen. Ja meillähän on tällä hetkellä sellainen 1400 henkilöä siellä jonossa, eikä johdu poliisien toiminnan heikkoudesta, vaan yksinkertaisesti siitä, että ei ole näitä maa-asiakirjoja. Suurin osa näistä on irakilaisia, 811 tästä 1400, ja tavoite on nyt nimenomaan tästä syystä tehdä näitä kahdenvälisiä sopimuksia, koska tällä hetkellä Irak ei ota vastaan pakkopalautettuja, eli ei anna niitä maa-asiakirjoja. Ja se on meillä ollut se hankaluus, että nyt pitäisi saada, ja itse asiassa tämä on monen muunkin maan ongelma Euroopan alueella, ja sitä toivonkin, että komissio ottaisi tästä nyt vahvempaa otetta, eli näiden kahdenvälisten sopimuksen tekemisen auttaminen nimenomaan komissionkin taholta. No, kun ei ole maakirjoja, maa-asiakirjoja, että voitaisiin palauttaa, niin mitä silloin jää jäljelle? Onko muita vaihtoehtoja kuin se, että he pysyvät Suomessa? No, ei siinä tietysti kovin paljon niitä vaihtoehtoja ole, koska ne maa-asiakirjat pitäisi olla. Ja tästä syystä me olemme ulkoministeri Soinin kanssa kyllä lähestyneet näitä lähetystöjä ihan kirjeenkin voimalla ja tapaamistenkin tavoitellaan sitä, että voitaisiin tavata näitä eri maiden. Meillä on Afganistanin kanssa yhteistyösopimus ja se on nyt alkanut paremmin sitten tämä yhteistyö, mutta Irakin kanssa on, mutta korostan muilla mailla sama juttu. No, Turussa kuukausi sitten vaarassa olivat sattumanvaraisesti tekijän tielle osuneet ihmiset. Ja on selvää, että Turun puukotusten kaltaisia väkivallantekoja on hirvittävän vaikea vastustaa ja ennalta estää. Yhtä ilmiselvää on se, että on pakko yrittää. Tässä on yksi hallituksen vastaus, joka saatiin budjettiriihen yhteydessä. Muutamme kansalaisuuslakia niin, että Suomen kansalaisuus otetaan pois niiltä kaksoiskansalaisilta, jotka syyllistyvät terrorismi. Varmistamme, että poliisilla on kaikki mahdolliset voimankäyttösäännökset vakavimmissakin väkivaltatilanteissa. Kriminalisoimme aiempaa täsmällisemmin laittoman maassaoleskelun edistämisen, eli siis esimerkiksi laittoman maahanmuuttajan piilottelun. Viranomaisilla tulee olla esteetön mahdollisuus puuttua näihin tapauksiin ja ylipäänsä suorittaa palautuksia. Kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneista tehdään uhka-arvio ja heidät otetaan tarvittaessa välittömästi säilöön. Siinä oli lista asioita, joita hallitus haluaa tehdä terrorismin kitkemiseksi Suomessa. Kuinka kattava lista se on? Meinasinkin juuri sanoa, että eikä tässä vielä kaikki. Nimittäin kyllä se lista on hyvin pitkä. Ja nyt korostan sitä, että tämä terrorismin vastainen työ ja torjuntahan on ollut Suomessa jo pitkään. Me ollaan tehty hyvin paljon tekoja. Esimerkiksi kansainvälisiä yhteyksiä lisätty, tiedonvälitystä lisätty, nostettu varautumista kaiken kaikkiaan resursseina, kalustoina, myöskin osaamisena.
Mutta tässä nyt varmastikin, kun haluttiin joitain nostaa, tässä ministeri Terho nosti muutamia sellaisia kohtia isosta pitkästä listasta, joka sitten julkaistiinkin kyllä se koko lista, että mitä ollaan tekemässä vielä. Mm. Koska tuossa keväällä, kun tuli Tukholman ja Pietarin ja nämä muut iskut, niin vielä käytiin ja kammattiin läpi, että mitä vielä pitää tehdä. Että kyllä meillä paljon on tehty ja paljon on tekeillä. No, yleisö haluaa tietää, että ottaako Suomi tällä hetkellä vastaan ISIS-taistelijoita, joilla on Suomen kansalaisuus, jos he ovat näitä palavia taistelijoita? Tällä hetkellä kyllä ottaa, koska meillä ei tällä hetkellä ole sellaista mahdollisuutta, että me laitettaisiin rajat kiinni. Mutta korostan sitä, että sillä hetkellä, kun he astuvat Suomen maan kamaralle ja tulevat takaisin, niin he kyllä joutuvat sitten, jos sieltä rikoksia löytyy, niin he joutuvat täällä Suomessa niistä sitten vastaamaan. Että se tutkinta lähtee heti ja ihminen kyllä vastaa teoistaan, jos sieltä löytyy sellaista. Onko heitä tullut maahan? Kuinka monta on tullut maahan? Sellaista määrää en pysty sanomaan, että kuinka paljon on tullut. Meillähän oli, tässähän on viime vuonna on tullut laki voimaan se, että näitä ISIS-taistelijoita myöskin rangaistaan siitä, että lähtee. Sitä ennen, jos on lähtenyt ja tulee nyt takaisin, niin tämä lainsäädäntö ei päde heidän kohdallansa, mutta pätee totta kai rikoslaki, eli jos on tehnyt siellä sitten jotain, mutta nythän meillä on myöskin rangaistavaa se, jos lähtee. Ovatko nämä ihmiset kaksoiskansalaisia vai onko heillä vain jonkin yhden maan kansalaisuus? Näistä en tarkemmin tiedä, että mutta hyvin harvallahan on kaksoiskansalaisuutta. Ja tässäkin esimerkissä, minkä ministeri Terho tuossa nyt totesi, niin ei keltään voi kansalaisuutta ottaa, jos silloin vain yksi, niin ei voi ottaa pois. Että tämä koskee näitä kaksoiskansalaisia ja korostan, että nämä oli vain yksittäisiä kohtia, mitä tässä nyt lueteltiin ja paljon muuta tehdään. No otetaan vielä lisää näitä yksityiskohtia, kun Terho niiden kanssa tuossa nyt esillä oli, niin hän sanoi, että viranomaisilla tulee olla esteetön mahdollisuus palauttaa kielteisen päätöksen saaneet. Mitä esteettömyys tässä tarkoittaa? No kyllähän varmasti korosti sitä, että tämä tällainen vastustaminen, mitä nyt on ilmennyt, että vastustetaan palautuksia, että viranomaiset voivat tehdä työtänsä ja siihen liittyy juuri se, että oikeusministeriössä arvioin, että voidaanko sitä sanktioida tällaista estämistä. Korostan estämisen sanktiointia, en auttamisen. No, viimeisimpiä suojelupoliisin toimia on se, että on sijoitettu virkamies terrorismin vastaiseen tilannekeskukseen Hollannissa. Kuinka kauan suomalaiset ovat olleet siellä läsnä? Meillä on ollut jonkin aikaa jo tätä yhteistyötä, mutta korostan myöskin sitä, että meillä on siis jatkuva yhteistyö kansainvälisillä areenoilla, mutta nyt meillä on myös henkilö, että se tieto sitten nopeasti liikkuu, mutta kyllä me ollaan hyvin saatu, meillä on luotettavaa yhteistyötä tehdään muiden maiden kanssa, mutta johtuen siitä, että me ollaan muiden maiden varassa, niin me tarvitaan myöskin se tiedustelulaki sitten Suomeen. No, puhutaan siitäkin ihan kohta, mutta tämä vielä, että mitä uutta tämä henkilö Hollannissa tässä tilannehuoneessa tai tilannekeskuksessa hän on tuonut terrorismin torjuntaan Suomessa? No kyllä varmasti ainakin sen, että on siellä niin kuin paikan päällä kuulemassa. On ihan eri asia olla paikan päällä kuulemassa ja välittämässä Suomelle niitä viestiä kuin se, että me olemme sen varas, että joku muistaa, että Suomeen piti laittaa tällainen viesti. En sitä epäile, etteikö muistaisi, mutta me olemme varmistaneet sen meidän asiantuntijalla. No, tällä hetkellä suojelupoliisin kohdehenkilölistalla on noin 350 henkilöä ja nyt puhutaan näistä, että tehdään uhka-arviota ja tehdään seulontaa. Niin miten heitä käytännössä seurataan tai seulataan? No, suojelupoliisillahan on arvioilta noin 350 henkilöä, jotka ovat tässä erityisseurannassa, ja sitten keskusrikospoliisilla on toinen mokoma. Eli on arvioitu, että sellaisia seurattavia henkilöitä Suomessa on yli 1000, mutta pitää muistaa, että nämä ei ole sitten taas verrannollisia toisiinsa, että on hyvin erilaisia syitä, miksi tälle listalle on sitten joutunut, ja erityisesti tämä supolista koskee nimenomaan terroristi- ja terrorismijärjestöyhteyksiä. No, tässä tullaan nyt siihen tiedustelulakiin, niin ensinnäkin se, että heitä seulotaan, heitä tarkkaillaan, niin minkälaisia riskejä sisäiselle turvallisuudelle tästä joukosta on löytynyt? No, eipä tätä tiedustelulakia ja yleensä tällaista seurantaa tehtäisiin, jos ei olisi näyttöä siitä, että sitä pitää tehdä. Eli kyllä siellä on prioriteeteissa, osa on niin kuin erityisessä seurannassa ja sitten on näitä erilaisia prioriteettiluokkia. Mm-hmm. Mutta kysyn, että millaisia riskejä on löytynyt sisäiselle turvallisuudelle tästä joukosta? No, niitä juuri yritetään estää ja ehkäistä ja seurata, ja niistä suojelupoliisi sitten pystyy kertomaan tarkemmin, että teitä minkälaisia. Ei ole informoitu. Kyllä minua on informoitu, mutta nämä ovat sellaisia asioita, joita ei julkisesti käydä läpi.
muuta kuin sen, mitä sitten suojelupoliisi kertoo. Näin on tiedotusvastuu. Tämä selvä, siitä ei sen enempää, mutta tiedustelulaeista sitten, niiden uudistamisesta on puhuttu pitkään ja vaatimukset ovat sellaiset, että kiireellisenä pitäisi tätä asiaa viedä eteenpäin ja Turun tapahtumiinkin on vedottu kuitenkin. Tämä on pakko aina toistaa. Supolla oli tietoa Turun puukottajasta, mutta sitä ei kyetty hyödyntämään. Oletteko te antanut Supolle jotain uusia ohjeita tähän liittyen? Suojelupoliisi sai tosiaan tästä tällaisen vihjeen, jonka suojelupoliisi sitten käsitteli ja arvioi, että tämä vihje ei aikaansaanut sitä, että tämä henkilö nousisi esimerkiksi tähän 350 henkilön joukkoon. Ja sitten hän tietoo myöskin siitä, että keskusrikospoliisi oli arvioinut näin juuri samoin ja myöskin sitten paikallispoliisi. Eli että tämä meillä on nyt totta kai siis jo silloin heti lauantaina tämän Turun tapauksen jälkeen, niin pyysin, että poliisihallitus ja suojelupoliisi käy läpi tämän vihjeprosessin ja yleensä sen, että miten vihje liikkuu ja miten siitä tulee sitten tieto vihjeen antajalle. Jos se on anonyymi, niin hän ei voi sitten tehdä, mutta että tämä tieto liikkuu myöskin taaksepäin. Ja tämä työ meillä on nyt meneillänsä ja suojelupoliisi ja poliisihallitus on toimittanut meille sisäministeriön tästä nämä ehdotukset, mitä vielä pitää tehdä ja se käydään meillä tosi tarkkaan läpi ministeriössä. Eli koko ajan asioita on prosessissa ja niistä on vaikea kertoa, kun ne prosessissa ovat, mutta jälleen yleisökysymys tästä tiedustelulaista verkkovalvonnasta, ihan yksityiskohta. Olisiko mahdollista tutkia kenen tahansa sähköpostit tai hakuhistoriat? Miten verkkovalvonta käytännössä toimisi näiden asioiden suhteen? No, tämä tiedustelulainsäädäntöhän on juuri siitä syystä, kun siihen liittyy perustuslaillinen kohta, eli juuri tällaisen luottamuksellisen tiedon seuranta. Ja kyllä se totta on, että kun tällaista luottamuksellista tietoa seurataan, niin siellä saattaa olla sitten verkossa myös sellaista, joka ei ole tarkoitettu, eikä ole mitenkään merkityksellistä. Mutta siihen juuri ollaan nyt laissa tullaan sanomaan siitä, että mitä sellaiselle tiedolle tehdään, joka ei ole merkityksellistä sen asian suhteen. Ja tässä tietysti tällaiset niin kuin yksilön oikeudet ja tietosuoja versus turvallisuus nyt sitten on tässä läsnä, kun arvioidaan tiedustelulain tarvetta. Itse kuitenkin aina lähden siitä, että turvallisuus kylki edellä. On kysymys kansallisesta, on ihmisten Suomen turvallisuudesta, suomalaisten turvallisuudesta. Siitä syystä olen sitä mieltä, että tiedustelulaki tarvitaan ja mitä nopeammin, sen parempi. No, jotta se saavutettaisiin, mitä tällä tiedusteluvaltuuksien lisäämisellä on saavutettavissa ylipäätään, niin minkälainen siviilitiedustelu uudistuksen jälkeen teidän mielestänne sitten pitäisi olla sallittua verrattuna nykyiseen? Mikä muuttuu? No, muuttuu se, että tällä hetkellä saadaan tiedustella ainoastaan rikoksen valmistelua ja myöskin rikoksia, mutta ei varsinaisesti sitä aikaisempaa vaihetta, eli kun ei ole vielä todettavissa minkäänlaista valmistelua. Nyt pitäisi saada aikaisemmin niitä tietoja, jos on tällainen kansallinen uhka. Me olemme täysin sen varassa, että mitä muut maat meille antaa, ja tavoite on, että Suomi ei olisi muiden maiden varassa, vaan me oikeasti saataisiin itse tiedustella niitä. Ja sitten on tietysti tämä yksilön suoja, ja siihen tietysti tehdään myös valvontaa valtavasti, mutta myöskin säännöt siihen, että miten sitten, jos tällaista luottamuksellista tietoa, joka ei liity siihen asiaan, mitä sille tapahtuu, sehän pitää tietysti hävittää, eikä sitä voi käyttää. Mutta se kuitenkin on viranomaisten tiedossa. On viranomaisten tiedossa, mutta siihen on kyllä niin selvät säännöt tulee olemaan, että mitä sille sitten tehdään. Ja kyllä mä uskon, ja kun olen hyvin paljon kansalaisten kanssa tästä keskustellut, niin kyllä kansalaisilta tulee sellainen tieto ja viesti, että turvallisuus kylki edellä. Yleisökysymys jälleen. Millä aikataululla teidän nähdäksenne tiedustelulakien uudistus toteutetaan? Vieläkö tämän vaalikauden aikana vai siirtyykö se seuraavalle eduskunnalle? Koska tässä on kysymyksessä luottamuksellisen tiedon tiedustelu, niin perustuslakiin pitäisi tehdä muutos, nimenomaan lisätä tämä kansallinen uhka käsite ja antaa sillä sen perustelun sitten tiedustella jo aikaisemmassa vaiheessa ja nimenomaan luottamuksellista tietoa. Se edellyttää, että perustuslakiin tehtäisiin muutos ja perustuslain muutos tarvitsee yleensä 2 eduskuntaa, mutta jos se viedään kiireellisesti eli 5/6 enemmistöllä kiireellisenä käsittelynä, niin se pystyttäisiin 1 eduskunnan aikana tekemään. Ja se on oma esitykseni, että se olisi tämän eduskunnan aikana. Ja itse en sitä kritiikkiä hyväksy, että sanotaan, että tästä tulisi joku ennakkotapaus. Ei missään nimessä. Meidän kansanedustajat kyllä tietää, että
mikä on, ei käytetä mitään ennakkotapauksia. Eli tavoite on, että tämä lähtisi nyt tämän syysistuntokauden aikana eduskuntaan ja sitten siellä käsiteltäisiin ja nopeutetussa järjestyksessä. Tässä on EU-asioista puhuttu jo, niin hypätään niiden yli. Täällä olisi kyllä niistä kysymyksiä, mutta puhutaan vielä kotimaisesta politiikasta. Nimittäin pääministeri kutsui kaikki puoluejohtajat palaveriin ja ulos tultiin yhteisen julkilausuman kanssa, jossa yhdessä kaikki asettuivat vastustamaan vihapuhetta. Vuorokautta myöhemmin kuitenkin kuultiin perussuomalaisten uusi tulkinta asiasta. Perussuomalaiset tuomitsevat terroristien vihapuheen suomalaisia kohtaan ja länsimaisia arvoja kohtaan. Radikaali-islamistisen terrorismin uhka Suomessa on kohonnut ja samalla sisäinen turvallisuus on heikentynyt. Käynnissä oleva islamisaatioilmiö etenee koko ajan. Edustaja Huhtasaari, me olimme samassa palaverissa. Me tuomitsimme silloin kaikenlaisen vihapuheen. Tämä tuli vähän niin kuin yhdestä laidasta. Me tuomitsemme kaikenlaisen vihapuheen. No, siinä tuomittiin kaikenlainen vihapuhe ja vain tietynlainen vihapuhe. Huhtasaari puhuu siitä, että perussuomalaiset vastustavat islamisaatiota. Mistä tässä retoriikassa on teidän mielestänne kyse? No kyllähän tässä on niinku siitä kysymys, että nyt niinku otettu joku uskontokunta luupin alle erään puolueen taholta ja pelotellaan tällä. Mä lähtisin kuitenkin siitä, mitä pääministerikin tuossa toteaa, että Suomi on avoin yhteiskunta. Me emme voi laittaa rajoja kiinni. Suomessa on myöskin uskonnonvapaus ja me haluamme nimenomaan turvata totta kai suomalaisten turvallisuuden, Suomen turvallisuuden, mutta me emme voi antaa itsestämme sellaista kuvaa, että me oltaisiin joku suljettu yhteiskunta ja me hyväksymme vain jonkinlaiset ihmiset. Ei. Kun tässä käytetään tällaista termiä kuin islamisaatio, niin mitä sillä tarkoitetaan ja onko siitä näkyvissä Suomessa jonkinlaisia merkkejä? No kun sitä olen, nyt vastustetaan. Kun olen seurannut tätä keskustelua, niin siellähän tätä käsitettä käytetään hyvin monessa merkityksessä, mutta aika yleisin sitä käsitellään siinä yhteydessä, että islamin uskoisten määrä nyt ja tällainen usko ja sen vaikutukset täällä lisääntyisi ja niin edelleen. Ja lähtökohta siinä keskustelussa on se, että se olisi jotenkin niin kuin väkivaltaista, kun pitää muistaa, että tämä on vain yhden tahon ajatus asiasta. Lähtökohtaisesti olen itsekin sitä mieltä, että kaikki vihapuhe, kaikki on ja kaikki nimenomaan väkivalta pitää totta kai olla tuomittua. No kun vihapuhe kuitenkin on ja voi hyvin, näin kai voidaan sanoa, sitä käydään eri laidoilla. Tämä keskustelu on hyvin polarisoitunutta näiden asioiden ympärillä, johon mekin olemme tänä aamuna käyttäneet aikaa, niin minkälainen riski sisäiselle turvallisuudelle vihapuhe sinänsä on? Kyllä se on suuri riski, koska on arvioitu, että monta kertaa siitä vihapuheesta on hyvin lyhyt matka väkivaltaan ja meidän pitää kuitenkin muistaa, että tämän yhteiskunnan arvot lähtee siitä, että väkivallalla ei voi poliittisiin päätöksiin vaikuttaa. Ja meidän pitää lähteä siitä, että me kaikki vastustamme niin vihapuhetta kuin väkivaltaakin. Mutta, ja sitten vielä sanon sen, että meillä on lisätty myöskin resursseja tähän vihapuheen käsittelyyn netissä. Tämä oli myös komission yksi toivomus torstaina, että tällainen radikalisoivat puheet, radikalisoiva aineisto ja propaganda, että niihin pystyttäisiin puuttumaan. Ja millä tähän, keinoin vielä? Tähän, tästä oli jo puhetta, kyllä, mutta vielä uudelleen. Mitä keinoja on käytössä? No varmasti se, että me myöskin mietimme, että mitä tuolla netissä tapahtuu ja tartumme niihin nopeasti. Tähän tarvitaan mahdollisesti myös lainsäädäntöä, jota nyt arvioidaan. Miten te arvioitte ilmapiiriä? Mitä ilmapiiristä kertoo se, että ihmiset eivät enää ikään kuin uskalla keskustella aiheesta neutraalisti? Puhutaan ääripäistä. Ihmiset pelkäävät leimautumista jompaan kumpaan suuntaan. Kyllä juuri, ja se on erittäin huolestuttavaa, koska meillä on, kun kahden kesken keskustelen ja olen tuolla toreilla ja turuilla, niin monet tulee sanomaan, että he ei enää uskalla sanoa omaa mielipidettään, koska he pelkäävät, että he tulevat leimatuksi. Ja tällainen, niin kun puhumme tällaista niin kun sananvapaudesta ja tämän tyyppisestä, niin se menettää nyt merkityksensä, jos vain määrätyt kannat saavat täällä keskustella. Ja surullista on tietysti nyt tämä polarisaatio, että tapellaan niin kuin päinsä ja sellaiset, niin kuin, vähän niin kuin voi sanoa, että marginaaliryhmät keskustelee, ei se suuri kansa.
Kiitoksia haastattelusta, sisäministeri Paula Risikko. Ja hyvät katsojat, Ykkösaamu jälleen maanantaina Yle Radio Yhdessä, silloin alkaen kello 8:10. Kiitos seurasta ja kaikille oikein hyvää viikonloppua. Kiitos.